Olen Ilmari Ivaska, mä oon vierailevana lehtorina Washingtonin yliopistossa eli University of Washingtonissa, joka sijaitsee Seattlessa siellä Yhdysvaltojen länsirannikolla. Siellä opetan suomen kielen kursseja ja suomen kulttuuriin liittyviä kursseja ja jonkun verran myöskin suomalaiseen kielitieteeseen liittyviä kursseja. Nyt kolmas vuosi minulla alkaa. Aika monenlaista. Se on itse asiassa tällä hetkellä Yhdysvalloissa ainoa piste käsittääkseni, missä voi opiskella pääaineena suomea. Et siellä opetetaan ihan kaikkia tasoja. Ihan alkeista alkaen, eli opetetaan jokainen sana erikseen ja kaikki sellainen. Mutta sitten mennään ihan hyvinkin pitkälle, että voi opiskella, tehdä tosiaan pääaineen, opiskella kirjallisuutta tai erikoistua johonkin muuhun aineeseen. Tällä hetkellä mä oon opettanut ihan kielikursseja, niin kuin mä sanoin, sit mä oon opettanut suomalaista kirjallisuus- ja kulttuurihistoriaa ja sitten sellaista suomalaisen kielen historiaa myöskin niin kuin suomalaisen asutushistorian kannalta. Ja ensi vuonna rupean opettaa myöskin kääntämistä sitten suomeen, tai suomesta englantiin. No mä sanoisin, että kaksi, niin kuin ainakin suomen kielen opetuksen kannalta, on kaksi asiaa. Yksi on se, että se voi opettaa tai alkaa opiskella nollasta. Et Suomessa jos menee opiskelemaan pääaineena jotain kieltä, niin yleensä aina melkein osataan sitä kieltä. Ja se on aika iso ero. Sitten toinen on se, että Amerikassa opiskelijat aloittaa yliopisto ylipäätään vuoden aikaisemmin, eli 18-vuotiaina. Ja ne on hyvin paljon vähemmän itsenäistyneitä ja koko yliopistoaika on myöskin paljon vähemmän itsenäistä elämää. Että asutaan asuntoloissa ja ruoka tulee valmiina ja se jossain määrin kyllä näkyy myöskin siinä, että miten asiat sitten toimii siellä yliopistossa. Ne on varmaan isoimmat erot näin kuin suomalaisista näkökulmasta.